Moikka. Nyt on torstai ja kello on noin 13 ja tämä on nyt siis sanottava, koska nyt sattuu koko ajan niin paljon. Tapahtumia voi olla, että huomenna kun tämä illalla tulee sinne verkkoon, niin sanat ovat jo vanhentuneet suussani. Ai niin, mutta te, mitä masokisti sanoi? Se sanoi, että aina sattuu kun tapahtuu. Vakavoidutaan. Venäjä jatkaa murhaamistaan Ukrainassa. Sanon murhaamistaan koska se ampuu raketteja esimerkiksi ravintolaan Harkovan alueella, useita kuoli. Se ampuu jatkuvasti kerrostalo, asuntoihin tai kerrostaloihin, useita kuolee. Mutta varsinaisesti tänään oli tarkoitus puhua Petteri Orpon hallituksen hallitusohjelmasta, mutta näitä kohuja tuntuu riittävän, joten käytän aikani niihin. Hallitusohjelmasta mä sanon vain sen tällä kertaa että kun kuuntelen opposition kritiikkiä, niin näyttää siltä, että kaikki hallituksen säästöpäätökset kohdistuu kaikkein vähäosaisimpiin ihmisiin. Siis kaikkein vähäosaisimpiin. Tähän on tämmöinen superlatiivi, jos mä nyt oikein ymmärrän. Niin tähän on teoreettisestikin mahdotonta, miten kaikki säästöt voi kohdistua kaikkein vähäosaisimpiin. Tähän ehkä palataan ensi kerralla, mutta nyt mennään tähän päivän erilaisiin kohuihin. Ensinnäkin on kohuttu Ilta-lehden toimittajan Iida Erämaan maalittamisesta. Siitä on kohuttu Suomessa, mutta siitä on kohuttu jo kansainvälisestikin ja siellä erilaiset toimittajajärjestöt ja instituutiot ovat ottaneet asiaan kantaa. Journalistiliiton puheenjohtaja Hanne Aho selvitti mielestäni hyvin aamutelkkarissa, mitä tämä käytännössä on. Hän kertoi, että esimerkiksi pommitetaan jotain toimittajaa niin paljon puheluilla, niin paljon tekstiviesteillä, niin paljon sähköposteilla, että hän ei käytännössä pysty tekemään lainkaan itse työtään. Ja sen lisäksi, niin verkon kautta laitetaan ihan suoranaisia uhkailuja tyyliin, että tiedämme, missä lapsesi käyvät koulua ja muuta. No, tämähän on täysin, täysin tuomittavaa. Ja tällaista maalittamistahan kohdistetaan toimittajien lisäksi esimerkiksi tutkijoihin, sosiaalityöntekijöihin, poliiseihin, syyttäjiin, tuomareihin. Täysin tuomittavaa, koska koko homman tarkoituksenahan on painostaa heitä tai estää heitä kokonaan tekemästä työtä. Mä itse asiassa olisin valmis kriminalisoimaan, siis säätämään rangaistavaksi maalittamisen. Vaikka edellinen hallitus totesi sinänsä varmaan ihan ymmärrettävästi, että se olisi erittäin vaikea pukea pykäliin, mutta sen takiahan meillä on tuomioistuinlaitos, että se ratkaisee yksittäistapauksissa, mikä teko täyttää jonkun rikoksen tunnusmerkistön. Tätä maalittamista tehdään niin, että tuolla sosiaalisessa mediassa yllytetään tai usutetaan siellä somen pohjamudissa viihtyviä ja pyöriviä tällaisia kiihkomielisiä äärioikeistolaisia ja joskus äärivasemmistolaisia suuntaamaan tämän vihansa, nämä viestinsä, johonkin tiettyyn yhteen kohteeseen. Tätä on se maalittaminen ja tähän sillä pyritään. Tähän tapaukseen liittyen journalistiliitto eli toimittajan etujärjestö twiittasi sanatarkasti seuraavaa sitaatti. Osa perussuomalaisten ja kokoomuksen poliitikoista maalittaa toista päivää Iltalehden toimittajaa. Sitaatti kiinni. Siis osa kokoomuksen poliitikoista maalittaa Iltalehden toimittajaa. Luonnollisesti otimme yhteyttä Journalistiliittoon ja kysymme, ketkä kokoomuksen poliitikot eli kansanedustajat kai käytännössä maalittavat. Mistä on kyse? No kävi ilmi, että heillä oli estää yksi nimi, Tere Sammanlahti, kansanedustaja, mutta hänkään ei ole maalittanut ketään. Nimittäin minä kävin läpi nämä Tere Sammanlahden twiitit ja näissä twiiteissään hän ei usuta eikä yllytä millään tavoin seuraajiaan, kannattajiaan käymään tämän toimittajan kimppuun. Nyt onkin kyse siitä. Pystyykö Journalistiliitto myöntämään virheensä ja pyytämään virheellistä tietoa anteeksi? Sehän me tiedetään, että yleensä toimittajat ei myönnä virheitään, mutta pystyykö edes heidän järjestönsä myöntämään tätä virhettä ainakaan toistaiseksi ei ole pystynyt. No mitä sitten tulee tähän toimittaja Iida Erämaahan? niin hän kirjoitti taas somessa, eli TikTokissa, seuraavaa. Orpo vakuuttamassa, että hallitus pysyy kasassa, vaikka useamman ministerin natsitausta on aiheuttanut ja niin edelleen. Siis useamman ministerin natsitausta. Edellä hän kirjoitti muuten ironiseen tyyliin, että Orpo vakuuttaa, että natsit on oikea valinta valtionjohtoon. Hän kirjoittaa siis natseista hallituksessa ja useamman ministerin natsitaustasta. No, nämähän on valheita. Tämähän ei ole totta. Ja nyt kysytään, saako toimittajaa arvostella. Nimittäin tässä keskustelussa on ollut se vivahde, että ei, ei toimittaja saa arvostella. Pitää keskittyä vain siihen, mitä hän on kirjoittanut. Eli nyt meidän pitäisi miettiä, että jaha, onko siellä useammalla ministerillä natsitausta? Jaha, onko se Orpo nyt sitä mieltä, että natsit on oikea valinta valintavaltiohto? Tästäkö meidän vain pitäisi muka puhua? Emmekö saa arvostella toimittajaa, joka valehtelee? Ja nyt en tietystikään tarkoita arvostelulla hänen vaikkapa ulkonäkönsä, seksuaalisuutensa, ihonvärinsä, etnisen taustansa arvostelemista. En tietenkään, vaan tarkoitan hänen arvostelemistaan siitä, että hän valehtelee somessa. Sitäkö ei saa tehdä? Onko tässä maassa joku porukka, toimittajat, jotka on arvostelun yläpuolella? He saa levittää valheitaan vaikka somessa, mutta heitä ei saa arvostella. Minä en ainakaan hyväksy ja toivon, että ei kukaan muukaan hyväksy tällaista tulkintaa. Samoin toivon, että journalistit ja heidän järjestönsä ei hyväksy sellaista ajattelua, että jos toimittaja valehtelee tai toimittaja vaikka joku puolueaktiivi, niin näistä asioista ei saa puhua. Pitää vain puhua siitä, mitä hän on kirjoittanut. Eihän se näin voi olla. Ja sama koskee tutkijoita. Kai me nyt saadaan tutkijoista sanoa jostain proffasta, joka on politiikassa mukana ollut puolueen ehdokkaana eduskuntaan. Niin kai me nyt saadaan siitä sanoa, että hei, tämä tutkija on vaikka vihreä poliitikko ja toi proffa on demaripoliitikko. Tai jostain poliisista, että toi on persupoliisi ja toi on kokkaripoliisi, jos ne on kerran mukana politiikassa. Et älkää nyt ihmeessä sen takia, että maalittaminen on iljettävää, tuomittava ja minun mielestä rikollista, niin älkää nyt ihmeessä ruvetko viemästä siihen, että on tässä maassa sitten sellaisia ammattiryhmiä, joita ei saisi lainkaan arvostella. Totta kai saa. No, sitten on tämä tapaus Ryhmän ja aika loppuu, niin mä sanon vain sen, että Suomessa on valtiosääntö, siis myös kirjoittamaton valtiosääntö että jokainen puolue valitsee koalitioon omat ministerinsä. Ja näin perussuomalaiset ovat Villeen kohdalla tehneet. Nyt syytetään Petteriä johtajuuden puutteesta. No mitäs Petterin tässä tilanteessa pitäisi tehdä? Kaataa hallitusko yhteen Ville Rydmanin valintaan? No ei todellakaan. Ja sitäkö nämä nyt vihreät ja demarit ja kaikki muut mukaan haluaa, että me muutettaisiin käytäntöä sellaiseksi, että pääministeri ja ilmeisesti omilla kriteereillään saa puuttua muiden hallituspuolueiden ministerivalintoihin. Minä en usko, että kukaan haluaa sellaista muutosta Suomen kirjoittamattomaa valtiosääntöön. No niin, puhutaan siitä hallitusohjelmasta ensi kerralla. Moikkaa!